Hola, meikäläisten nimi on Jon Uloks ja tervetuloa uuteen videon pari. Joo, kotona ollaan. Kyllä, pyörälenkki tone. Joo. Että tol pääsen nopeasti. Vois koko viikonloppu pyöräillä ennen kuin lunta taas tulee. Viikonloppuna voi vähän viileitä, koska se merkkejä, että lunta tuli. Joo. Wow, meinasi tippua. No. Kyllä. No ne. Huhu. Mogo. Oi. Oho. Polvetta asian muusin. Kai polvet tottu tuohon, jos mä ajattelin koko kesän pyöräillä ja tehdä pyörävideoita. Ah!
Hoho. Mut joo, ne on nyt näissä asioissa on moi.